jälkeen kuitenkin, vaikka... Vaikka aja... No, kokeilen eiltä, kun tää uppoo kuitenkin. Se puun väli vaan, jäi tähän puun väliin kiinni. Mites tosta saattais päästä ja... No ei se kyllä. Kyllä tää on parempi. Joo, ei ollutkaan. Jäi vaan tohon puun väliin, varmaan kun nykästää. Ei vaan. Tullut siitä. Se leviää se auras. Ja tuolta kautta sitten, tuossa on puita. Aha, joo. Puisko se tuossa. Sehän on samalla vähän kaasussa.